Stallone. Stihtai. Morjesta pöytään ja tervetuloa. Tämä on taas Apassilan asiaa. Ensinnäkin miljoonat kiitokset teille, jotka antoivat palautetta viime jaksosta. Meinaan niitä tuli todella paljon ja lähinnä vaan tsemppiviestejä. Itse olen aiheesta sitä mieltä, että masennuksesta pitää ja saa puhua avoimesti. Eletään kuitenkin niitä aikoja, että niistä mun mielestä pitää puhua avoimesti. Ja ihan oikeasti miljoonat kiitokset siitä, miten paljon te tsemppasitte mua tässä asiassa. Olin sitä mieltä, että mä oon liian pitkään ollut näistä asioista hiljaa ja halusin puhua ihan avoimesti, mistä on ihan oikeasti kysymys. Ja silloin myöskin te katsojat ymmärrätte minua paljon paremmin. Ja ei mitään. Me jatketaan sitten seuraavaan leffaan ja se on tietenkin vuonna 2002 valmistunut Avenging Angelo, joka sai sitten Suomessa nimekseen Angelon kosto. Kyseisen leffan hän ohjasi semmoinen mies kuin Martin Burke, joka vuonna 1981 ohjasi semmoisen hienon elokuvan nimeltä Last Chase. Sylvester Stallone esittää Frankie Delano nimistä mafiosoa, joka suojelee Angela Alighieri nimistä mafiapomoa. Hänellä on myöskin salainen tytär, siis tällä Angelolla. Salainen tytär nimeltä Jennifer Barrett. Hän on vähän sen takia salainen, että kun Angelo sattuu olemaan mafiapomo, niin hän ei halunnut, että hänen tytär joutuu mihinkään vaaraan alamaailman kanssa. Joten he päättivät sitten, että he pitää sen salassa. Kunnes sitten Angelo salamurhataan ja asia sitten on aika tuoda sitten asia esiin, että hänellä on se salainen tytär. Ja Frankie Delano, eli tämä Sylvester Stallonein esittämä hahmo, esitteleekin sen Jennifer Barrettille, jota sitten esittää Madeleine Stowe. Niin hän esittelee tämän tilanteen, että missä ollaan. Ja samalla sitten, kun tästä tulee julkista, eli kun Angelolla on tytär, niin samalla sitten tyttärestä tulee seuraava mafian murhaan kohde. Mutta samalla siinä sitten tämä Frankie Delano ja Jennifer Barrett laittaa vähän niin kuin hyntyt yhteen ja pelaa yhteen pussiin tässä asiassa. Ne alkaakin sitten vähän niin kuin itse tekemään tätä mafiahommaa ja samalla sitten yrittää saada selville, kuka sitten Angelon on myöskin murhannut. Elokuvahan on komedia tai toimintakomedia tai komediadraama. Ja aika turhauttava meinaan sellainen. Mä en oikein taas tosi vaikea sanoa, kelle tää on niinku suunnattu. Se on Suomessa sai K-11 leiman ja ihan syystä meinaan tässä ei ole käytännössä semmoista niinku graafista väkivaltaa ollenkaan. Ja se väkivalta, mikä tässä on, niin on aika huumorisävytteistä. Elokuvan ärsyttäviä piirteitä ovat ehdottomasti Madeleine Stowe. Hän ei meinaan sovi tähän rooliin pätkääkään. Hän todella ylinäyttelee ja muutenkin on sitä mieltä, että hän ei ole omasta mielestäni kaksinen komedianäyttelijä. Mitäs sitten Sylvester Stallone? No, syltty on syltty. Hän on myöskin tämän elokuvan kertoja äänenä toimii. No, hän on ihan ok. Mutta edelleen mun mielestä tämän elokuva-aihe on vähän niin ja näin. Tiedätte, kun tämä on mafia-aiheinen komedia, niin lähinnä tulee mieleen tämmöiset elokuvat kuin Mickey Blue Eyes ja Analyze This, joka siis tunnetaan ehkä Suomessa paremmin nimeltä Terapian tarpeessa, jota tähdittävät Billy Crystal ja Robert De Niro. Ne ovat taas mun mielestä hienosti kirjoitettuja, hyvin kuvattuja mafiakomedioita, mutta tämä on vähän silleen näin, että juosten kustu. Tässä liikaa keskitytään yhteen semmoisen ainoaseen tehtävään ja mun mielestä se vähän niin kuin kusahti sen takia siihen, koska se aihe olisi pitänyt olla paljon laajempi. Joten lasketaan nyt sen
nimeen enemmän, että mun mielestä tämä kusee enemmän niin kuin käsikirjoitukseen ja ohjaukseen ja muutenkin tuotantoon. En lähtisi liikaa näyttelijöitä tästä syyttämään. Mitäs muuta tästä pitäisi mainita? No sitä Angeloa näyttelee, siis tätä mafiapäällikköä, niin sitä näyttelee Anthony Quinn, ja se jäi hänen viimeiseksi elokuvaksi, joten rauha hänen sielulleen. Ja turhaan mä tästä leffasta sen kummempaa enää ala jaarittelemaan, joten annetaan nyt ne tähdet, ja tähtiä tulee ruhtinaalliset yksi kappale. En ole lainkaan tämän tyylisten elokuvien ystävä, vaikka pidän näistä edellä mainitusta mafiakomedioista pidin kyllä, mutta tästä mä en kyllä pitänyt, joten yksi tähti saa riittää. Kiitos. Kuule säpäsi, kuule. Tässä tuli taas katsojalta lahjoituksia, niin olisiko täällä jotain semmoista, mitä sua ehkä kiinnostaisi? Katsoppa sieltä, jos löytyy jotain hyvää. Pistä sinne pöydälle. Tää pistän ihan tänne pöydälle ja katsotaan. Esitä vaikka tuohon, että... True Legend. Olen aasialaisten elokuvien ystävä, joten... En tiedä. Mä voisin sen ehkä ottaa. No siis tässä on sitten Red Scorpion ja Frankenhooker. Nää kumpikin itse asiassa multa löytyy, joten mä en niitä tarvi. No, Shawshank Redemption, totta kai. Ehdoton klassikko. Kaikulla se on. Se mulla löytyy ihan Suomi Blu-rayna ja omasta mielestäni tää kuuluu ehdottomasti top 3 tohon Stephen Kingin kuvauksiin. Että sehän perustuu Stephen Kingin kirjaan, että... Ouu, tämä muuten otan. Papa Hopteppi, eli tämä Elvis-elokuva. Joo, ja mitä tähdittää Bruce Campbell. Mulla tämä puuttuu, joten sen mä voisin kyllä ihan mielellään ottaa. No tämä seuraava muuta sitten löytyykin, eli epävirallinen Evil Deadin jatko-osa is My Name is Bruce. Eli tämmönen näin. Se on, mun mielestä se on ihan hyvä komedia. No voi vittu, näitä Bond-juttuja sitten DVD-nä, niin näitä kyllä... Tää on ihan ok, Quantum of Solace, mutta mun mielestä tää on tän ehdottomasti Daniel Craigin huonoin Bondi, joten en mä siitäkään nyt. Oi, Reservoir Dogs, brittiversio, hieno elokuva, Tarantinon läpimurtoelokuva ja ensimmäinen ohjaus. Vaikka sitä ennen hän oli jo pari käsikirjoitusta kerennyt tekemään. Sharknado. En ole tämän elokuvasarjan suurimpia ystäviä, mutta mä kyllä helppo ymmärtää, minkä takia tästä tykätään, koska tää on niin alleviivattua kalkkuna ja varmasti ihan silleen niin kuin aiheellisesti näitä moderneja B-luokan elokuvaklassikkoja. Hei, Pahvikantinen. Die Hard. Onks tää tota, onks tää NTCS? Joo, siis se on joku making of homma. Ah, tää on making of. Ai vittu! Niin siis Die Hard with the Vengeance. Mä nyt jäin vähän liikaa tähän Die Hardin tarttua. Joo, making of. Wow. Pitäis joskus nähdä toi. Mä luulen, että se varmaan löytyy tuolta DVD:ltä varmasti ekstra materiaali. Ja sitten totta kai Christopher Nolanin läpimurtoelokuva Memento. Suosittelen sitä ihan kaikille. Omasta mielestäni Christopher Nolanin paras elokuva. Löytyy itseltäni Blu-rayna. Big Lebowski. Kyllä. Koeninveljesten mun mielestä paras. Parhaita etenkin. Joo, Big Lebowski. Koeninveljesten parhaita elokuvia ihan ehdottomasti. Ja sitten mun mielestä yksi parhaita urheiluelokuvia, koska tässähän keilailu näyttelee tosi iso osaa. Joo, ja joo, se on kyllä ihan samaa mieltä. Suomi DVD, multa löytyy se Blu-rayna. Aha, täällä olisi sitten myöskin Kevin Smithia, eli Dogma. Omasta mielestäni yllättävänkin pätevä elokuva. Suosittelen tätäkin, se löytyy multa myöskin Blu-rayna. Ai, Midnight Express. Alan Parkerin legendaarinen vankilaelokuva, joka on... Se kyllä on yksi mun lempivankila-elokuvista, ihan ehdottomasti. Ikinä ei uskoisi, että tää on näinkin vanha, tää on niinku 80-luvun alussa tehty. Ja Oliver Stonein käsikirjoittama, todella loistava elokuva. Ja yksi parhaita vankila-elokuvia, suosittelen. Noniin, Arnoldia tietysti, DVD-nä, Conan, John Miliuksen klassikko,
omasta mielestäni Schwarzeneggerin toisiksi isoin franchise-tuote Terminatorin jälkeen, eli Conan. Ja sitten Monty Python ja Life of Brian. Tämä on mun lempi Monty Pythoneita. Tämä on kyllä tosi hyviä elokuvia. Ja ohjaajana toimii Terry Jones. Todella, todella loistava komedia. Etenkin se kohtaus, kun ne käy maalaamassa niitä seiniä, ja mä tykkäsin siitä, kun se kirjoittelee väärin, niin se sitten suttaakin sen koko saatanan seinän, että saa sen oikein kirjoitettu. Life of Brian, ehdoton klassikko. Ja sitten taas päästään vankilaklassikkoihin, eli ehdottomasti Papillon. Hieno, hieno elokuva. Lukekaa itse asiassa kirja ennen kuin katsotte tämän leffan, koska omasta mielestäni kirja on vielä kattavampi. Elokuvasta olisi saanut tulla vähän vielä kattavampi kanssa, että se olisi ihan kirjan hyvyyttä tavoittanut, mutta kun tämä leffa kestää itsessään ja 2,5 tuntia melkein, niin laitapa siihen 2 pakoa lisää, kun sehän karkaa saatana 5 kertaa siinä kirjassa varmaan. Ja sitten Sand Shark. Mullakin tämä löytyy, vaikka mä en ole itse katsonut tätä, että kyllä mulla löytyy tämä Blu-ray. Kattomatta löytyy, joten on hienoja elokuvia sait lahjaksi, joten mä pakkaan. Mä otin ton Papa Hopteppi ja True Legendin. Kiitos, kiitos katsojat. Oikeesti ihan upeita ootte. Stallone, tiistai. Ja seuraavaan leffaan sitten siirrytään, joka on tietysti vuonna 2003 valmistunut Shade. Kyseisen leffan hän ohjasi semmoinen mies kuin Damien Niiman. Hän on ohjannut semmoisen drillerin nimeltä Cold Read. Käydään pikaisesti juoni läpi. Gabriel Byrne esittää miestä nimeltä Miller, jolla on sellainen pieni porukka, jolla ne huijaa pokeripeleissä. Esimerkiksi ne järjestää pokeripelejä ja samalla sitten neitä on mukana siinä pöydässä joku muutama, ja sen mukana ne sitten myöskin huijaa porukalta rahaa sieltä. He päättää sitten huijata semmoiselta herralta rahaa nimeltä Jennings, jota esittää Jamie Foxx. Ja aika pian sitten selviääkin, että Jennings on näitä pokeripelejä pelannut sitten alamaailman rahoilla, ja alamaailma haluaa sitten ne rahat takaisin, jotka sitten siltä Jenningsiltä huijattiin. Ajan saatossa sitten ne kerää sellaisen porukan, että ne tarvii ne rahat kasaan, koska kaupungin on saapumassa sellainen mies kuin The Dean, joka on sitten kaikista semmoinen kovin pokerihai, ja sitä sitten esittää Sylvester Stallone. Ja siinä sitten aletaan vähän niin kuin valmistautumaan siihen, että millä tavalla häntä tullaan huijaamaan ja YMS. Kyseessä on aika armottoman perinteinen pokerielokuva. Näihin ajankohtiin hän tuli myöskin tämmöinen pokerielokuva kuin Rounders. Ja mä vähän luulen, että se Rounders on ollut innoittanut myöskin tätä Shadea tekemään. Itse en ole näiden pokerielokuvien ehkä se suurin ystävä, mutta puhuta sitten hetki. Tää on niin kliseinen. Mitä näitä on, tiedätkö sä? Puhallus ja mitä näitä on, näitä pokerileffoja, ja missä siis on pääosassa kuitenkin vaan se huijaus. Mä en oikein saanut tästä leffasta silleen kiinni. Mulla loppui mielenkiinto 1/2 tunnin jälkeen, kun toi Sylvester Stallone astui kuvioihin, ja sitten jotenkin toi leffa alkoi sitten junnaamaan, ja sitten alkoi tulee niin ennalta arvattavat juonen piirteet siitä esiin. Just esimerkiksi se, että Jennings tapettiin, ja saman tyylin, siis että hän pelaa niin kuin alamaailman rahoilla pokeria tuolla noin. Niin, mitäs muuta pitäisi sanoa? Sylvester Stallone oli ihan ok. Hän näytteli tässä ehkä sen 10 minuuttia. Että hänellä ei ollut sen isompi rooli. Parhaiten ehkä näytteli kuitenkin sitten Gabriel Byrne. Hän on todella, todella loistava näyttelijä ja tosi aliarvostettu. Hän saisi omasta mielestäni paljon enemmän. Mutta sitten on tämmöisiä näyttelijöitä, että tähän on tungettu, kuten Stuart Downset, jota niin kuin laskettiin, että hän oli niitä nousevia näyttelijöitä, mutta jäi sitten vähän kesken hänen se näyttelijuuraan nousu sitten. Jamie Foxxin osa oli täysin turha.
niin oli vaan vähän niin kuin tykin ruokana tässä leffassa. Ja sitten, ketäs tässä muita oli? Melanie Griffith taisi olla. Ja se oli näitä Sylvester Stallonein, Deanin, näitä naisystäviä sitten. Mutta kyllä tämä niinku, tää leffa jossain kohtaa alkaa meneen siihen, että tuntuu, että kaikki huijaa vähän niinku kaikkia. Ja sitten sä alat vähän arvuttelemaan, että kuka tässä niinku huijaa loppujen lopuksi ja ketä. Ja mä en noista leffoista niin paljon välitä. Nää ei ole mulle suunnattuja ollenkaan, mutta ymmärrän kyllä pokerielokuvien ystävillä. Tää on varmasti aika semmonen bueno-elokuva. Itse haluaisin verrata just tähän Roundersiin, jota sitten tähdittävät Matt Damon ja... Mikäs tää oli tää? Ei, vaan sanos nyt tää Skinheadi Amerikan History X. Edward Norton, kyllä. Että ennen mä suosittelisin teille sitä Roundersia. Se on mun mielestä, jos haluat hyvän pokerielokuvan katsoa samalta aikakaudelta, niin kattelkaa Rounders. Joten lyödään nyt tähtiä tälle sitten kehiin. Ja tähtiä mä annan tälle 1,5 kappaletta. Jotkut pokerielokuvat nyt maistuukin, mutta tämä pokerielokuva nyt ei maistu. Stallone, tiistai. Ja seuraava elokuva onkin vuodelta 2003, nimeltä Spy Kids 3. Kyseisen koko sarjan hän on ohjannut mies nimeltä Robert Rodriguez. Ja häneltä mä nyt suosittelen semmoista elokuvaa kuin From Dusk Till Dawn, eli Hämärästä aamukoittoon. Eli Sylvester Stallone näyttelee semmoista Toymaker-nimistä pahista, joka on kehittänyt semmoisen pelin kuin Game Over. Ja siinä sitten ilmeisesti sitä varten, että halutaan nuoret ja lapset aivopestää ja käännyttää maailmaa vastaan ilmeisesti, jos mä oikein ymmärsin. Joten sitten lapsivakojat ja lapsi noi Spy Kidsit laitetaan sitten sinne pelin sisälle nappaamaan se itse Toymaker ja samalla sitten tuhota se peli, jos mä nyt ihan oikein ymmärsin. Joten aika pitkälti se juoni oli mun mielestä siinä. Ensinnäkin pahoittelut ihan oikeasti. Mulla oli tosi vaikea päästä leffasta kiinni millään muotoa, koska tää oli ensimmäinen kosketus tähän elokuvaan millään lailla. Tai tähän elokuvasarjaan. Tämähän on ollut todellinen megamenestys tuolla Jenkkilässä. Ei niinkään Euroopassa, mutta Jenkkilässä todella iso juttu. Mulle tuli tästä leffasta oikeasti mieleen semmonen parin vuoden takaa semmoinen filmi kuin Ready Player One. Ihan siis puhtaasti. Siinä oli ihan samanlainen kaava, eli mennään vähän niin kuin tasohyppelua, että hommat menee vähän vaikeammaksi, että miten me päästään seuraavalle tasolle. Kuunnelkaa näitä nimiä. Mä ihan kaivan listan esiin. Sylvester Stallone, Antonio Banderas, Carla Gugino, Mike Judge, eli Beavis and Butthead luoja, Salma Hayek, Cheech Marin, Danny Trejo, Steve Buscemi, Bill Paxton, George Clooney, Elijah Wood, Selena Gomez. Kyllä. Tämä oli tämän elokuvan casting. Siis aivan käsittämätön casting ja jos nyt suoraan puhutaan, aivan käsittämättömän paska leffa. Mä en niinku ymmärrä, siis tää on ilmeisesti tarkoitettu alaluokkalaisille, eli ekasta kutoseen asti mennään, ja sen jälkeen kyllä sitten alkaa olla liian lapsellista se meininki. Ja kuvittele sitten tämmönen 4-2 masentunut vanhus alkaa katselemaan tämmöstä elokuvaa silleen, että tästä pitäisi jollain tavalla pitää. Mä en pystynyt sietämään edes Ready Player Onea. Miten mä pystyn tämmöistä elokuvaa sietämään? Tää oli koko ajan semmoista tietokoneen huttua ja suttua koko leffa täynnä. Erilaista grafiikkaa vaan lyötiin kehiin. Ja kun tää on kuitenkin 2003 vuodelta, niin se grafiikka ei ollut sitten kuitenkaan mitenkään erikoista. Oli kaiken maailman autolla ajelua ja oli moottoripyörillä ajelua, oli keppitappeluita sun muita. Mitä Sylvester Stallone? Se näyttelee varmaan 4 eri hahmoa tässä. Hänellä on semmoinen klaani, mitkä on kaikki hänen esittämiä. Siellä on joku proffa oli ja
joku roomalainen sotilas taisi olla siinä. Ja sitten se itse toimeikkeri ja siinä taisi vielä joku neljäskin sitten pyörähtää. Mutta Sylvester Stallonein tämä elokuva ei kaadu missään nimessä, vaan omasta mielestäni niin tämä kaatuu siihen, että tämä on vaan liian lapsellinen meikäläisen makuun. Ja tämä ei ole ollenkaan meidän ikäisille ihmisille suunnattu. Kyllä mä voisin ymmärtää, että tollaset 4-5-luokkalaiset saisivat tästä elokuvasta todella paljon irti. Ja mä ymmärrän ihan täysin, miksi tämä on ollut todellinen jättimenestys, etenkin tuolla Rapakon toisella puolella. Joten ongelmaksi muodostui taas kerran minä. Mä en vaan pidä tällaisista jutuista. Ja tämä ei ole mulle suunnattu, mun on todella vaikea sitten myöskin nauttia tästä. Elokuvassa oli sinänsä hyvä puoli, että tämä kesti ainoastaan 79 minuuttia. Eli tämä meni vähän niin kuin silleen todella nopsaa, että... Mutta mulla kesti oikeasti varmaan puoli tuntia tajuta, että kuka vittu toi hahmo on, miksi kaikki tapahtuu niin kuin äkkiä, että mulle ei selitetä mitään, mutta se johtuu vaan ja ainoastaan siitä, että tämä elokuva on ainoa kerta, tai ainoa kosketus koko Spy Kids-trilogiassa, että pitäisi varmaan katsoa se ykkönen ja kakkonen, mutta kun mielenkiinto ei valitettavasti riitä siihen. Pitäisi varmaan tehdä sitten erikseen Apassilan asiaohjelma vaikka Robert Rodriguezista, niin sitten hän voisi ehkä saadakin aikaiseksi. Mikä ei ole itse asiassa mitenkään paha idea, koska Robert Rodriguezilta löytyy ihan helvetisti hienoja ja loistavia klassikoita. Joten annetaan sitten tähdet. Tähtiä on pakko antaa 1,5 kappaletta. Mietin jossain vaiheessa, että olisin antanut yhden tähden, mutta mun mielestä se olisi taas ollut liikaa kusemista sitten itse elokuvan päälle, koska jos en minä sitä ymmärrä, ei se tarkoita sitä, että elokuva olisi sitten niin kuin kaikkien mielestä huono. Stallone, tiistai. Vuonna 2003 Spy Kids 3:n jälkeen Sylvester Stallone istui ihan oikeasti alas ja alkoi miettimään, että millä helvetillä hän saa nyt poikki tämän paskaputken ja floppiputken, että hän pääsee taas menestymään ja tekemään oikeasti menestyksekkäitä elokuvia, joten hän päätti ottaa itse härkää sarvista kiinni ja tarttui hänen sen ehkä suurimpaan franchise-tuotteeseen nimeltä Rocky Balboa, joka sitten valmistui 2006. Sylttyhän ohjasi tämän elokuvan itse. Käydään pikaisesti juonen kimppuun. Sylvester Stallone, hän pyörittää nykyään kapakkaa nimeltä Adrians, koska Adrian on menehtynyt. Ja hän on vähän niin kuin yksin. Hän pyörittää sitä kapakkaa ja on siellä isäntänä, kertoo erilaisia tarinoita asiakkaille nyrkkeilymaailmasta. Samaan aikaan raskaansaljan maailmanmestari Mason The Line Dixon, jota esittää Antonio Tarver, hän on vähän niin kuin uskottavaa vastustajaa vailla. Hän hakkaa niin sanotusti tomaattikannuja tuolla noin, että kukaan ei pidä niitä oikeina nyrkkeilijöinä. Joten se hänestä. Saman aikaan sitten Rockin poika toimii ilmeisesti Wall Streetillä ja yrittää tehdä omaa nimeä ilman, että Balboan nimi olisi missään vaiheessa mitenkään estänä hänen urallaan kautta avittamassa hänen uraa. Hän haluaa tehdä ihan omaa uraa siellä ja sen takia Rocky Balboalla ja pojalla on vähän huonokot välit. No, eräänä iltana tulee sitten urheiluohjelma, missä on tehty tietokonegrafiikalla, että jos vaikka Rocky Balboa ja Mason The Line Dixon kohtaisi, että miten siinä ottelussa oikeasti kävisi. No, siinä tietokonegrafiikkaa jutussa hän kävi niin, että Rocky Balboa meni ja voitti sen, joten sehän erätti sitten myöskin promoottoreissa kautta isossa yleisössä mielenkiinnon, että mitä helvettiä, että pitäisikö Rocky tuoda ihan piruttaen takaisin vielä yhden ottelun verran. Rocky läpäisee lääkärin testit ja ei siinä mitään. Aletaan taas kerran valmistautumaan otteluun ja siinä sitten tulee mieletön reenijakso ja sitten samalla Rocky sitten yrittää saada välejä kuntoon poikansa kanssa. Ei siinä, kyseessä on aika perinteinen Rocky-tarina. Omasta mielestäni kolmanneksi paras Rocky on kyseessä. Sylvester Stallonella on todella hienosti ohjaus hallussa ja hän on onnistunut tekemään todella uskottavan tarinan
tästä viimeisestä Rockista. Rocky Vitonen, kun ei ollut liki mainkaan uskottava, niin mä olen sitä mieltä, että tämä Rocky Kutonen oli oikeasti todella, todella miellyttävä elokuva. Tykkäsin alusta loppuun asti. Omasta mielestäni tässä leffassa oli melkein parhaat nyrkkeilykohtaukset. Ne oli oikeasti teknisesti todella pätevästi tehty. Rockin liike oli tosi hieno, samoin kuin totta kai Mason the Line Dixon, jota esittää siis Antonio Tarver. Jos ette tiedä kuka on Antonio Tarver, niin Antonio Tarver on ihan oikea nyrkkeilijä ja entinen kevyt raskaan sarjan maailmanmestari. Hänestä tuli todella, todella kuuluisa nyrkkeilijä sen jälkeen, kun hän voitti voittamattomana pidetyn Roy Jones Juniorin tyrmäyksellä toisessa erässä. Joten mä sain itse kamppailulain ystävänä pidän tästä tosi paljon nimenomaan siitä, että tässä on se tekninen puoli, mitä siellä kehässä harrastetaan, on todella hienosti hallussa. Kaikki pääliikkeet ja kaikki, ihan kun ottaa osumia ja tämmöistä näin, oli todella hienosti tehty. Ja omasta mielestäni se, että kun Rocky alkoi antaa tälle nuoremmalle Mason the Line Dixonille takaisin, oli tehty tosi uskottavasti. Eli hän onnistuu satuttamaan häntä kylkeen, niin sen jälkeen se liike ei olekaan enää niin sujuvaa. Ja aletaankin suojosta laskemaan, niin pää aukeakin tosta sitten, kun sä alat niin suojaamaan kylkiä. Omasta mielestäni nyrkkeily teknisesti ehkä paras Rocky, mutta ei tää, tarinallisesti tämä ei ole kuitenkaan ihan sitä parasta. Mutta pidin kyllä, näyttely oli kaikin puolin siis todella uskottavaa ja hienosti tehty. Ja omasta mielestäni tämä loppu etenkin, kun tämä reenijakso alkaa siinä, niin se vanha porukka, kun on saatu kasaan ja mulle tulee oikeasti sillä, että jes, että vittu kunnon meininkiä tuli. Tunsi, että olin yksi niistä kulmamiehistä siellä. Mä annan tähtiä tälle 4 kappaletta, helpot sellaiset. Jos tähän olisi saatu vielä pikkasen syvyyttä tuohon tarinaan lisää ja vähän koskettavuutta, niin tää olisi voinut helposti olla 4,5 tähden elokuva. Stallone, tiistai. Ja seuraavaan leffan kimppuun, joka olikin sitten vuonna 2008 ilmestynyt Rambo, tai paremmin Suomessa tunnettu Rambo 4. Ja tää on kanssa Sylvester Stallonen oma ohjaus, niin kuin tää edellinenkin Rocky Balboa. Käydäänpäs pikaisesti sitten juonen kimppuun. Rambo elelee hiljaisia eläkepäiviä tuolla Thaimaan ja Burman rajalla. Hän kalastelee siellä, hän muun muassa metsästää käärmeitä, sitten hän kalastaa ja sitten hän tekee myöskin näitä jokiopasjuttuja. No hänen oven taakse sitten ilmestyy lauma puunhalajia ja muita epämääräisiä hipin retkuleita, jotka haluaa mennä tuonne Myanmariin viemään vähän elintarvikkeita, lääkkeitä sun muita, koska Myanmarissa on todella paha sisällissota päällä, niin ne ajattelee, että tämä rauhan meiningillä, kun he menee sinne, niin he pystyvät avittamaan ja muuttamaan asioita. Rambohan niitä yrittää vähän niin kuin varoitella, että älkää mennä sinne, mutta hipin retkuleet, ne haluaa vaan sinne mennä. Joten Rambo sitten päättää, että selvä, mä heitän teet sinne ihan rajalle ja saatte sitten sieltä itse hoitaa sinne, mihin te haluatte mennä. Hän hoitaa ne sitten sinne ja lähtee takaisin Thaimaalle hilluun. Paria viikkoa myöhemmin selviää, että nämä hipin ketkulat ovat jääneet sitten vähän niin kuin panttivangeiksi sinne ja porukka on palkannut sitten eliittisotilaita hakemaan heidät pois. Rambo sitten vie nämä eliittisotilat sinne samaan paikkaan, mihin ne hipit tiputettiin ja haluaa vähän niin kuin lähteä niiden mukaan, mutta ne eliittisotilaat ovat vähän niin kuin sitä mieltä, että he ei vanhuksen apua tarvi. Mutta Rambo lähtee kuitenkin niiden perään silleen, että he eivät sitä huomaa. Pian alkaa selviää, että ei nämä eliittisotilat kyllä ole alkuunkaan tietoisia, että missä maassa ne tällä hetkellä pyörii, mitä siellä kuuluu tehdä, miten siellä kuuluu hiipiä sun muuta. Ja huomaa, että ne ovat täysin kusessa siellä. Joten Rambo alkaa avittaa niitä ja alkaa ihan käsittämätön verilöyly. Joten eiköhän se juoni ollut aika pikaisesti tälleen käyty läpi. Huhhuh, mikä elokuva. Mä kattelin nyt pitkästä aikaa, mä kattelin tämän pitemmän version.
Mulla on tää Extended Cut tässä. Parempi versiohan se ei ole missään nimessä, vaan tää alkuperäinen on paljon parempi versio, koska se on paljon paljon verisempi. Stallone teki aikanaan kaksi eri versiota tästä, missä oli kuvattu vähemmän verta ja enemmän verta ihan vain sen vuoksi, että jos käy niin, että tämä täysin verinen versio tullaan dumppaamaan, niin hänellä on sitten toinen versio jo saman tien tilalle laittaa siihen, joka menee sitten taas ihan taatusti läpi. Mutta mitä tästä nyt pitäisi sanoa? Ensinnäkin omasta mielestäni tämä on toiseksi paras Rambo. Tämä on ihan ehdottomasti väkivaltaisin Rambo, ehdottomasti verisin Rambo ja ei tämä ehkä toiminnallisen Rambo, mutta sitten kun tämä toiminta lähtee, se sitten vittu lähtee. Että se ei niinku, tässä pistetään lasta, vittu, tässä tapetaan lapsia, naisia, ihan niinku, tässä ei ole minkäännäköistä moraalia tässä elokuvassa. Ja tässä yritetään tosi paljon alleviivata sitä, että miten perseestä se Myanmar kautta Burma-meininki oikeasti on. Elokuvan sanomahan on hyvin selvä. Stallone yrittää lyödä meitä ihan kunnolla naamaan sillä, että miten vitun tekopyhää tämä meidän länsimaalainen meininki on. Että kun me kauheasti puhutaan sananvapaudesta ja ihmisoikeuksista, niin Stallone yrittää nyt tässä sanoa, että jos te oikeasti välitätte vittuukaan ihmisoikeuksista, niin mikä helvetin takia te ette hoida Myanmaria kautta Burmaa pois alta? Se olisi aika helppo länsimaalaisille loppujen lopuksi. Ongelmaksi muodostuu taatusti siitä, että Myanmar on maana sellainen näin, että siellä ei löydy mitään luonnonvaroja, millä sitä pystyy sitä itse sotaa kautta vallotusta sitten myöskään rahoittamaan. Ja jollain tavalla myöskin se kansa pitäisi pitää leivän syrjässä kiinni. Niin jos maalla kerran ei ole mitään luonnonvaroja, niin millä vitulla sä sitten tämän homman niin kuin teet? Toisaalta on silti sitä mieltä, että vittu se sotilasjuntta pitäisi ihan aidosti sieltä nyt käydä pikaisesti nyt kaatamassa pois. Ei toi meininki voi jatkua enää noin, että jumalauta rauhassa käveleviä buddhia pistetään lihoiksi ihan vaan sen takia, että heille ei maistu se uskonto. Tää on niin vitun käsittämätöntä se tilanne, mikä siellä on. Ja mä vetoon vaikka vittu kaikkiin länsimaalaisiin sotilasporukoihin, että vittu käykää nyt vittu pistään sen sotilasjuntta nyt kuriin. Ei tää voi jatkua enää pitkään. Näin vuodesta toiseen me kuullaan, miten helvetin paljon ihmisoikeuksia siellä maassa rikotaan. Joten mitäs muuta tästä nyt pitäisi sanoa? No, ketään muita tunnettuja näyttelijöitä ei tässä varsinaisesti ole. Mutta omasta mielestäni tämä on oikeasti todella todella pätevä elokuva ja ihan ylivoimaisesti tota väkivaltaisin Rambo-elokuva ja myöskin verisin Rambo-elokuva ja taatusti graafisin Rambo-elokuva. Joten tähdet tulee nyt tässä. Tähtiä mä annan tälle 4,5 kappaletta. Helpot sellaiset. Olisin vähän jopa vitosta miettinyt, mutta ei tämä kyllä nyt ihan pääse tuohon ykkösen tasolle, joka on omasta mielestäni se kaikkien aikojen klassikko. Stallone, tiistai. Ja vuonna 2010 Sylvester Stallone esitteli tämän uusimman franchise-tuotteensa, eli The Expendables, jonka hän myöskin ohjasi sitten itse. Todella miellyttävää nähdä, että Stallonella on noin ohjaustyöt taas alkanut maistumaan. Käydäänpäs pikaisesti juonen kimppuun. Eli tämä Expendables-porukka koostuu sellaisesta erikoisista sotilaista. Tämä on niin kuin ammattisotilaita täynnä ja semmoinen, he tekee kaikille epämääräisille valtiotahoille, tekee sitten erilaisia palkkakeikkoja ja CIA:sta otetaan sitten yhteyttä Church-niminen tyyppi, jota sitten esittää Bruce Willis. Ottaa heihin yhteyttä, että täytyisi käydä tuolla kuvitteellisessa maassa nimeltä Vilena, jossa sitten Garza-niminen diktaattori on ottanut vallan ja se pitäisi saada pois päiviltä. No Sylvester Stallone hän menee sitten ton, jotain siis Sylvester Stallonen hahmon nimi on Barney Ross. Ja hän lähtee sinne sitten Lee Christmasin kanssa, jota esittää Jason Statham. He menee käymään siellä vähän niin kuin, että hoitaa sen kaksin ton koko paskan pois alta. Kunnes ne sitten huomaakin, että hommassa on vähän enemmän jujua siellä, että todellinen kohde ei olekaan sen
Kahdessa vaan todellinen kohde on sitten Eric Robertsin esittämä James Monroe, joka on entinen CIA:n agentti, joka on kääntänyt puolia ja alkanut vallottamaan niin sanotusti Etelä-Amerikan maita huumekauppojen tarkoituksessa. Ja niin. Ne huomaa sen pian ja sen jälkeen hommat alkaa menee vähän vituiksi ja sitten hän ne kerää sen vanhan porukan kasaan. Samalla ne huomaa, että eräs vanhan porukan jäsenestä, eli Gunnar Jensen, jota esittää Dolph Lundgren, hän on vähän niin kuin vaihtanut puolia. Kuunnelkaa taas tätä. Mä vähän kerron tässä vähän näyttelijälistaa. Sylvester Stallone, Jason Statham, Jet Li, Dolph Lundgren, Eric Roberts, Randy Couture, Steve Austin, Cary Daniels, Terry Crews, Mickey Rourke ja Arnold Schwarzenegger ja Bruce Willis. Tällainen porukka tähdittää tätä elokuvaa. Ja Spike itsessä, kun mä puhuin, että oli todella loistava castingi ja elokuva meni perseelle, niin tämä elokuva on siis tämmöisellä castingilla, niin tämä elokuva siis oli aivan niin kuin se pitää mennä. Eli tämä oli just semmoinen, mitä mä tältä vähän niin kuin odotin. Tämä elokuvahan on vähän niin kuin sellainen eräänlainen märkä uni, niin kuin meille 80-luvun lapsille, niin kuin minä ja Ville. Joskus aikanaan paljonkin keskusteltiin ja mehusteltiin ajatuksella, että miettikää nyt, että jos syltty Bruce Willis ja Arska saataisi samaan leffaan, niin ai ai ai. No tämä leffahan on sitten semmoinen, että tässä on yhdistetty sitä 80-luvun toimintatähteä ja sitten 90-luvun lopun toimintatähtiä ja 2000-luvun alun toimintatähtiä. Ja nämä on tungettu kaikki sitten samaan leffaan. Ja omasta mielestäni niillä on saatu ihan mielettömän hyvä buuki päälle ja ne heittää hyvää läppää. Hyvää läppää ja sitten tässä on todella hienoja toimintakohtauksia, jotka ei ole tiedäksään vedetty liian yli. Että tämän vielä pystyy uskomaan. Tässä ei esimerkiksi liidellä tai heitellä mitään voltteja tai mitään tämmöisiä, mitä meikäläinen ei pysty sietämään, vaan on pysytty sillä vanhan liiton toiminta-elokuvassa. Esimerkiksi lopputappelu oli ihan helvetin hyvä. Mä tykkään. Oli kyllä todella loistava. Eric Roberts oli omasta mielestäni pitkästä aikaa todella piristävä nähdä häntä niin kuin valkokankaalla ja etenkin, että kun hän näyttelee vitun hienosti pahiksia, niin pidän hänestä, hän on tosi karismaukko. Mitäs muuta tästä pitäisi nyt mainita? No, elokuvahan maksoi 80 miljoonaa ja teki takaisin 275 miljoonaa, joten on ilmiselvää, että tälle on tulossa jatko-osaan. Ja sen mun täytyy hei tässä nyt mainita, että Expendables 2 mä en tuu sitten arvostelemaan, koska jos haluatte siitä arvostelun nähdä, niin kattokaa mun Van Dammen viimeisin jakso, missä mä arvostelen muun muassa tämän Vida Youngin, Monaco Foreverin ja myöskin Expendables 2. Niin siinä mä oon jo arvosanat sille antanut, joten sitä mä en tuu teille sitten arvostelemaan. Joten Expendablesille annetaan nyt arvosanat ja mä lyön 4 tähteä. Jotain pientä tästä vähän vielä puuttuu, mutta se pieni, mikä tästä puuttuu, niin se on sitten myöskin lisätty tuohon 2. Mutta hei, tämä jakso oli vähän niin kuin tässä. Sinä siellä. Että sulla, jos ei sulla ole videospacea hallussa esimerkiksi YouTubessa tai Facebookissa, käy ottaa ne joka vitun kanavalla haltuun. Ja YouTubeen muistakaa käydä kommentoimassa. Te olette tosi kiitettävästi käynyt kommentoimassa tähän mennessä, joten jatkakaa samaan malliin. Todella, todella paljon kiitoksia ja nähdään ensi viikolla. Moro! Seuraavia leffoja varten jo valmiina.